Mikä homma, Timo? Taas pitäis vittu golfaa. No, ehkä se auttaa. Paaria rikko. No niin, internetin ihmeelliset ihmiset. Tervetuloa takas Parakonttiin. Ja, tänään joudutaan nyt sitten ihan rehdyttä sanomaan, että ei ole mitään supergolfia tiedossa. Joo, eilen hilpeänä kaljaa ja tänään kalpeena hiljaa. Juuri näin. Hieman rapulla painaa päälle, mutta... Joo. Eilen pelattiin hemmetin hyvin. 80 hakattiin Scramblessa läpi ja siitä lähdettiin sitten ihan pikkusen juhlistamaan tämmöistä saavutusta. Ja miten se muuten ilta meni sitten loppuun? No kahdeksan aikoihin mä oon siirtänyt rahaa jollekin daamille ja titteli aivan kipeänä. Mitäs siinä nyt sitten selitteli? Normiilta joo. Rahat on mennyt ja mailla kipeänä. Mutta nyt ollaan Green Valleyssä tosiaan. Sijamaissa edelleen. Ja kyllä. Summit Green Valley. Iltapäivä golfia, eli viimeiset varmaan 5 reikää, ehkä pelataan sitten valoissa, mutta muuten tätä iltapäivää. Kolme aikaa on tiiaistus se. Tämä on sama puulaakin, kun omistaa sen Green Valleyn Bangkokissa, jossa niitä kädejä sitten puhujen mukaan saa kotiin myöskin viedä. Sama puulaakin meillä on. Ihan pikkusen palataan tuohon eiliseen ja teille niin kuin viikon takaiseen, kun Scramblessa se 80 rikottiin. Ei lähdetä kisoihin edelleenkään, eikä tavoite mene nyt sinne baarin pintaan, vaikka ihan hyvin pelattiin. Joo, tänään ei oteta mitään tavoitetta. Joo, ei missään tapauksessa. Ja jotain hedelmää se kanta kuitenkin. Meillä on myöskin ensimmäinen sponsori nyt sitten plakkarissa. Siitä video nyt. No niin, terve Parangolfin katselijat. Ja tänne Etelä-Taimaaseen eli Krabi-alueelle oli tullut kummia uutisia. Ja mulla oli tarkoitus viikon päästä lähteä Chiang Maihin Timon kanssa pelaamaan, mutta sieltä lentokentältä soitti, että mun pitää mennä reenaamaan, että pojat ihan kauheita tuloksia on painanut siellä Scramblessa ja siitä tietenkin pitää joku palkinto heille antaa ja mä annan 3 palloa ja ei tietenkään ihan mitään palloa, vaan tai toinen on tämmöstä. Joku Jose Restaurant, pojilla on ilmeisesti tietoa mikä paikka se on. Toinen on Misunon tämmönen sininen ja teemme pallot sekaisin ja pojille taas riitaa. Niin toiselle tämmönen Bridgestone musta, jossa on kanssa Josen logo. Ja tosiaan nyt ollaan Pakasaissa, eli löytyy kartasta Pakasai Country Club. Väylä on kostea, on sadellut paljon, mutta ihan mukava ja edullinen paikka pelata. Täällä on tämmöiset puitteet ja tosi vähän pelaajia. Täällä muutamia hyviä kenttiä täällä Etelä-Taimaassa. Ja pieni mainos samalla ja pojille vähän helpotusta siihen niiden duuniin. Iso kiitos. Jose Guesthouse Restaurant. Tämmönen Krabilla Aonangissa tämmönen erittäin jees. Ravintola, jossa on myös guesthouse siinä samalla. Niin... Ja onnistuu koko Etelä-Taimassa. Joo. Tarvii kuljetuksia, tarvii golfireissuja. Jos tarvii jopa peliseuraa, niin väittäisin, että Juppe kyllä lähtee. Kyllä. Juppe on kaverin nimi ja laittaa tiedot tuohon kommenttikenttään, niin voitte käydä sieltä tsekkaa. Eli jos olette Etelä-Taimaaseen menossa niin, ja tarvitte golfiin tai johonkin muuhun vinkkeen, niin Juppe on ehdottomasti yhteydessä. Kyllä, se on juuri näin eikä mitään muuta. Mut joo, niin kuin sanottu, tänään ei ole tulossa golfia. Tänään tulee sekoilua. Katsotaan, saadaanko 1 vai 2 videoa aikaiseksi ja lähdetään yrittämään. Content porn. Anteeksi. Content porn. Joo. Nyt ei tosissaan mitään ihmeitä odotella, mutta pääpäivätään meille myöskin. Eli tästä lähdetään sitten huutamaan ja jos ei huomenna pippeli kipenä tili tyhjä, niin sitten katsotaan vielä 1 video sitten tää Chiangmaista. Mutta väittäisin, että tänään annetaan kaikki meidän, se on sille sitten silleen. Joo, yritetään palata, jos selvitään hengissä. Kyllä. Kyllä. Ainakin shorttien muodossa, jos ei muuta. Lähdetään pelaamaan. Joo, ykköstiili. Straight. Par vitosella lähdetään. Ja vajaa 600 jardia. Ollaan muuten takatiille. Nyt kato, pissa noussut kaverilla päähän heti kun 1.80 scramblannut. Niin. Nice ball. Bunker side, mate. Okay. It's okay. It's nice, okay. Nice. Good I shot. Take that. Uusi raivari, uusi Harri. Humalainen Harri. Joo. Oi, Sky. No mä pelaan. Suorahan se on. Joo.
Ja näköjään holareistakin ihan hyvät palkinnot. Mikä homma, Timppa? Ihan hyvä avaus, mutta pelataan takaa tiiltä, niin matka on vielä perkeleesti. Ja par viitonen vielä. Par viitonen. Mitä sä näet, puu vitosella vai? Joo, puu vitosella siinä väylää hyvin. Sit voi lyödä kumpaa puoleen vaan. Nice ball, good job. Vittu, saa ihan täydellinen. Jumalauta. Meneekö tänään baari rikki nyt sit scramblessa? Ei. Joo, Harrilla on jännä, kun nyt on erilaisia mailoja. Niin, mutta ihan katsoa päkistä, mitä mailoja mulla on ylipäätänsä. Väärällä puolella. Hyvä. Kua noin. My bad eye. Play your ball. Joo, otetaan mun pallo. We play he ball, pick up my ball. Ihan hyvä lyönti. Älä siitä huoli. Tää on helppo, Harri ei tarvi edes lyödä ollenkaan. Me ollaan kahdella timpan lyönnin tässä, kolmannella päällä, greeni osuma. Näinhän täällä käy. Eli 120 tai 130, mun kädi sanoi 120, timpan kädistä 30 ja mun kädi on ollut 8 kuukautta töissä, niin luodetaan timpan kädiin. Rautakasi ja greeni osuma. Joo, se olisi muuten oma greeni osuma, sit puttaat vielä sen pirkun sisään. Niin. Jep. Okei! Okay. Oho. Oho. Joo, siitä tuli aika paha duffi. Joo, se oli vähän. Mut noita on odotettavissa tänään. AP1, no nää tuulan mailat. Taitaa olla samalta vuodeltakin vielä. Hyvä! My on, my pen rai. Ihan ok. Ihan ok. Hyvä save. Kiitos. Kiitos, Hartsukka. Ei mitään. Siinä tuli Harri. Pin high. Pin high. Vähän greenistä oikealle, mutta ei haittaa. Mulla on 5-8, ja saanko mennä ensin? Joo, me ensin ja nelis lähtee. Joo, pirkku chippi. Oh. Lähy! Semi ok. Nice shot. Se on parempi. Nice shot. In. Ja tyytyväinen täytyy olla tähän. Niin, anteeksi, unohdin kuvata, mihin mentiin. Timpparauta ysillä. Siitä tuli, me tehdään paari tässä. Joo. Miten tää on näin niin kuin helppo? Kohti niin hei, helppo. Unohtu sanoa tuossa, että verratkin, me palattiin eilen 80 ja me juotiin joku ehkä 10-12 kaljaa, niin hörppi, mikä ei ole mitään. Niin nyt on tarkoitus vetää sit ihan urku auki, että katsotaan mikä tulos, miten se alkoholi vaikuttaa. Jos meidän taas paareen pirkkuja tehdään, niin mä sanoisin, että mä annan meille 3 väylää aikaa. Joo. Sen jälkeen sitten on ihan turha kuvata golfia. Joo. Puttailen sisään tästä sunneta. Oi! Harri, tuus puttaa sisään. Mulla Scotty Cameron Select Round Back. Näin. 15 gramman painoilla. Jos ei tällä kolisen, niin... Hyvä! Parilla on kiva aloittaa. Come on. Par nelonen 350 jaardia, eli ykkösellä päälle. En minä, mutta Timppa suoraan mennään. Timppa saattaisi laittaakin. Joo, täysin suora, ei siinä ole mitään. Se viettää oikealle, siellä saattaa olla vettä tuolla. Niin. Oi, tok naam. Mä ikään näin. Timppa hoitaa. Okei. Okay. Väylällä. Fairway. Nyngrojaan. Vähän meni alta. Ihan kiva aloittaa iltapäivällä tää golfi. Niin pelaa niin polkiekkaa on valosassa ja sitten takaisin niin pelailee sitten valoissa, eli pimeällä. Ihan mukavaa touhua kyllä. Suosittelen kaikille. Practice. Mitä vittu? Katse palloja. Harjoitus. Mitä helvettiä se? En mä ikinä lyönyt tollasta. No, mä niitä nähnyt. Sä et vaan muista niitä. Nice. Good job. Se oli hieno. Mä voin ottaa puu kolmosen taas. Joo, se on ihan. Tää on hyvä harkkaa nyt, kun näin puumailoilla ei osaa lyödä. Joo, niin. Me ollaan ihan hyvillä paikoilla tuolla kakkosella. Mä toppasin. Mennään pelaamaan mun pallon. Joo, mutta se oli hieno lyönti sulta. Sähänkin. Hello! Prinsessa heilutus. Mä oon vähän rinteessä tässä. Minkäslaista? 5-4, ei ollut 5-6. Mennään sille. Eli 50 jardia palterilla oli puolelle kolmas lyönti. Joo. Oh! Se duffasi. Joo. Okei.
Timppa joutui töihin oikeesti. Vieritellä. 50 jardia. Joo. Nice. Pitäis olla aika jees. Joo, se on hieno. On. Cocoon crab. Kiva, kiva. Onks tosi Harri, kiva. Onks Harri nyt tehnyt taas tällä välillä yhtään mitään? Et. Joo. Sen paska-avauksen jälkeen niin pari tosta. Metriä. Niin. 3 metriä tuli ja... Mä menen ensin, mä oon, niin paske, mä oon paskempi puttaa, että sikat vähän linjaa siitä. Joo. Painahan sitä paarisissa. Ui! Ei, enemmän vielä, enemmän vielä. Mä haisin sen niinku tänne näin. Ota ihan vähän tonne vielä. Miten mä vittu... Miten mä voin jättää mun vajaaksi? Oli niin vitu varovainen. Anteeksi, mä kiroilen taas koko ajan. Lopeta nyt. Hai, Harri, ota yksi video. Mä oon yksi taikatemppu. No niin, sit ois par kolmonen. 148 jardia ja... Tale? Hä? Sisipää. Siinä on ihan palkintoakin holarista, eli 25,000 pahtia. Song Meng Ha. Se on, noin 700 euroa. Ja kädelle satanen. Kädelle satanen. Nyng noi päät. Close to pin for caddy. Taisin luvata mun kädille, että jos mä teen holari, niin mä annan sille puolet. Jos sä teet holari, mä annan sun kädille mailaa. No, se on paksusti. Onko sovit? Se on paksusti tarjottu. No niin, Timpsoni. 145 yardia, par kolmonen. 25 kiloa. 25 tonnia pelissä ja sitten kaiken lisäksi 100 patia kädelle ja Harri lupas antaa mailaa Timpan mummo kädelle, jos holari tulee. Jos joskus tarvii holari tehdä, niin nyt mä suosittelen. Ei se, että sä saisit 25 kiloa, mutta se, että sä joutuisit kattoa, kun mä vedän sun kädiä tuossa autossa. Siis oliko sekin diili, että mä en joudu kattoo sitä? No eikö se ole kätelty pois? Kätellään pois. Vasemmalle, persee! Se on pelissä, se on pelissä. No, Harrin kipeä mela ei nyt sit joudu sun mummon mekkoon. Todella huono lyönti. Eli mikä tahansa paitsi vesi kelpaa nyt Harrille. Joo, mä löin aivan huonosti. Mut hei, Scramblen nimissä metsi laittaa sen mieluummin päälle tai lähelle ainakin. Onks ylipunkki? Bunkeris. Nyngroi! Löytyhän se sieltä. Money. Ole hyvä. Mikäs meillä oli? Timpa bunkkerikoulu. Joo, tervetuloa jälleen. Jälleen Timon bunkkerikouluun, hyvät. Ja jälleen kerran, jos sä tuut ulos sieltä, niin mä en tuu sinne. Hyvät kanssakolfaajat. Ja mä tiedän, että niinku siellä kotikatsomassa tämmöiset bunkkerilyönnit saattaa joskus ahdistaa hieman. Niin mulla on siihen erittäin helppo ratkaisu. Oot aina jurrissa, niin ei ahdista mikään. Meidät 9-12 kaljaa, niin ei ahdista bunkkerilyönnit. Kyllä. Se tullaan ylös niin kuin näytöstyyli. Voimalla sieltä, väkivallalla. Nice shot! Ja tästä johtuu se, että Harrillakaan ei ahdista. Mä en tuu lyömään edes. Mä pelän. Oi! Ups. Tätä pääsee ylös, saatan. No niin, sieltä tultiin. Palttierallaan 4 metriä. On meillä vähän tuohon paariin duunia vielä. Mutta on, mutta se on aika, näyttää aika suora. Aika suora ylämäki on. Mä laittaisin piiru vasemmalle, mutta... Kovaa se on, mene sisään. Joo, sit se on ihan täysin suora, se ei oo niinku... Bogi, par nelonen, 375 yardia. Dogleg oikeeks? Oikeelle, kyllä. Kädi on niin lumoutunut tosta meidän Timpsonista, että scorecarditkin tippui. Tiedätkö, niinku tässä nyt on useamman oluen siihen eilisen päälle, niin sit kun me sitä viskiä aletaan juomaan, niin sitten se menee todella nopeeta vituuksen homma. No ei sen henkkohto tälläkään hetkellä mennyt kauhean hyvin. Me ollaan plus kakkos. Joo, se on ihan passeli joo. Nice ball! Timpsoni! Puja! Ja se on, kato mä löin se, tossa on tommoset rinnettä, niin mä löin sinne tasaiselle. Se jakautuu se väylä, se ihan, sinne ihan tarkoituksella. Se oli Timo Pekalta hyvä avaus. Vähän korkea, mutta ihan hyvä. Harri nyt koittaisi saada jonkun näistä mailoista toimimaan. Sekin menee alta vähän. Mä lyön niinku tuolta, kato, tuolta.
taisi jäädä tuo takakamera pois noista lyönneistä, eli lyötiin semmonen 250 jardia molemmat ja Harri vähän enemmän oikealla ja Timo vasemmalle. Käydään katsomaan kumpi otetaan. Hyvät avaukset, olisi kakkosella mahdollisuus päällä. Niin, siis tää reikä on suunniteltu niin, että tuolta tullaan puu kolmosella tai vitosella tähän, asetellaan se pallo ja sitten lähestytään. Timpa tuli raivarilla. Mutta eikö tää ollut 300 jardia melkein? Tää vähän raudat on ollut huonoja tässä alkuun. Joo, me ollaan molemmat duffattukin yhdet ihan kunnolla. Jep. Kyllä mä sanoin, että tossa niinku, tänään ei muuten mennä takaisille asti ennen kuin viski auki. Ei varmasti mene. Mitä mä teen? Näet sä vielä juoksesi? Ei nimittäin Timon rautalyönnit on nyt ihan tikissä. Se näytti enemmän taitoluistelulta kuin golfi. Jatkeen löi ja sit... Hieno! Tosi hieno, Harri! Come on! Come on! Mene sisään! Nice shot. Eilen kulki mulla raudat, tänään kulkee Harrilla raudat. Joo, se oli hieno kyllä. Ei noin, aika harvassa noin on, mutta se oli hieno. Huomaat, viski auennon vielä. Harrin lähestyminen, Timpa avaus, oli niin täydellinen kuin voi olla. Jep. Ja Harrin lähestyminen, meillä on 3 jardia. Onkohan niillä muuten semmosia kisoja, jossa niinku minimiraja on 10 kaljaa? Mä luulen, että pärjät ihan perkeleen hyvin sellaisissa. Pakko sanoa muuten, meidän golfryhmä, niin niillä oli eilen Pinehurstissa, niin niillä oli selvän golfin ilta. Eli ruoho ei ollut sallittu, kalja ei ollut sallittu, jokaisesta jointista, jokaisesta kaljasta tuli +1 lyönti, ja ne pelasivat rahapelejä. Ja Nick Pateli, se meidän yksi kaveri, se oli vetänyt joku 6 törppöä ennen kuin rundi alkoi. Ja se on ikävä lähteä takamatkalta voittaa rahaa. Nice. Mutta siinä on Harri kiva lähestyminen. Joo. Miksi se tuli 150, niin tuossa, ja mitä siitä on, 1,5 metriä? Liikaa. Okei. Okay. Ja liikaa voimaa. Ja sama, yhtä pitkä. Ui helvetti, se on vittu. Miten se menee noin kova? En tiedä. No me joudutaan paariinkin tekemään vielä. Voi ihan helvetti. Joo, tää oli. No peni. Ihan meni sanattomaksi. Siis mä ajattelin, että sä hoidat sen kyllä, mutta sä tulit ihan yhtä pitkälle. Joo, siis mä vedin todella hiljaa. Mä vedin kanssa mielestäni, mutta... Se on hirveä alamäki, että ei huomaa. Ja nyt älä jätä sit nyt lyhyeksi. Ei! Sampaat! Vedit no lookilläs. 1,5 metristä 3 putin pokiini. Oliks me peräti 4 pottia? 3. Okei. Okay. 1, 2, 3, joo. 3. Voihan vittu. Meillä oli, Timo, meillä oli paras, noin helppoa virkku meillä ollut niinku ikinä. Niin. Ja mä mokasin, sä tulit ihan... Miten meni noin niinku omasta mielestä? Sä tulit ihan raivolla perässä sieltä. Mm. Hei! Okei, okay, no antaa olla. Sun ois pitänyt puttaa vielä. Miten niin? Eikö mä laitoin sisään jo? Mitä sä selität? Avataanko se viski nyt? Ei vielä, kohta. Sampa. Eli 4,80 par vitonen. Tää niin jotenkin tuntuu, että on niin helvetin kaukana tuo lippu. Että tuntuu jotenkin mahdottomalta päästä. Kuka meidät laittoi pelaamaan näille takatiille? Sinä. Okay. Miten ne menee alta? Sky, but it's okay. Fail se way. On okei. Okay. Ne menee alta. Sama. Sekin on kolme. Same. No mutta ne on suoria kuitenkin ja siitä päästään pelaamaan. Joo, pelataan sun. Sä oot väylällä, mä oon tuolla oikeassa raffissa. 2 metriä pääsin väylälle. Mut positiivisena me pelataan oikeesti takatiin. Niin pelataan. Että... Ei jääty naisten tiille tällä kertaa. Mm. On se pitkä matka, mutta... Rennolla otteella. Nice ball! Superstar! Good. Laaka. Hyvä. Rullaa. Eli Timolle ihan passelin tonne. Matala. Mä venin taas Harri semmosen stingeri. mä teen niitä kans aina.
ihan joka mailalla. Varsinkin kun pitäisi chippaa 30 jaardia, mä vedän semmoisen stingerin sillä kyljellä, sen mailan kyljellä sit greeni yli aina. Samanlainen, hyvä. No se oli hyvä. Meniks bunkkeriin asti? Ei. Hyvä lyönti, mennään kattoo kun pelaat. Joo. Meni. Tää on mulle pitcherille liian paljon, niin odotettiin tämmönen tupla V-maila. Eikö se meinaa Victory? Oho! Nyt tuffasi. Ai saatana, nyt jäi. They gonna take my money now. I have to make new calls. Se ihan vähän tuffasi. Ihan vähän, joo. Ei ollut niinku itseluottamusraudoissa aivan täysin hävyksissä. 90 metriä pitching. Mullahan niinku luottamus on kunnossa ja ulkonäkö. Mut ei tuota golfia vaan onnistu. Nice! Thank you, Timo. On. On kuva. Päällä ollaan. Vähän tuli vasemmalle vielä. Vieläkin rullaa. Kiva pomppi. Vähän pitkä. Nice. Ihan. Hieno lyönti. Onko se mun kädi? En vieläkään. Ota tää kamera talteen. Joo. Jaari, meillä on taas greeni osuu. Me putotaan taas pirkkua. Oikeesti? Joo. Miten tää golfi oikeesti on näin helppoa? Miksi ei joku kertonut aikaa? Miksi ei niinku golfi ole alun perinkin tehty niin, että pelaat kaverin kanssa parasta palloa? Paljon kivempaa. Kaikki tuntuu, että toimii. Hei, kato, siellä on meidän taimaalainen. Se tulee tuot yksi. Tarina. Mä pelän. Okei. Kaveri löi tuolta. Ei kun timppa. Onks päällä? No. Joo, tähän tuli tämmönen ihan niinku kontai. Tää kaveri tässä vieressä. Se yritti kaiken näköisillä väärillä passeilla saada itselleen 300 patin alennuksen Greenfeestä. Niin, eli jos sä oot tämmönen residentti täällä, eli ajokortti tai työlupa, niin sä saat. Joo, ei sillä se taikko oikein taipunut. Se oikeasti vänssiin. Koko se ajan, kun me hoidettiin omat maksut sun muut, niin se vänssiin ihan helvetisti. Että se. Nyt se on tullut väärälle väylälle tossa. Mutta se ei sitten loppujen lopuksi saanut sitä alennusta. Se joutui maksamaan niinku 6-7 euroa enemmän kuin muu. Se on hyvän näköinen. Kyllä mä oon tohon. Tomauta. Hanoi. Tomauta. Ei riitä voima siinäkään. Sama homma. Kiva. Pikkasen lähemmin. Me ollaan aina vierekkäin, noin kaikki lyönyt. Ihan hyvä. Siitä, että mä tökkään paarin sisään tästä. Joo. Eikö tökkää sen? Mä hoidan. Tökkää paarin sisään sitten. Miten onnistutaan, tiedätkö, kun toinen tekee tolleen ja sitten pitäisi tehdä eri tavalla itse, mutta ei me siinä onnistuta koskaan. Oh! Putti siinä. Ei! Poki. Ei! Sampat! Miksi? Mä laitan uudestaan tän sisään. En laita. Mikä homma tippa? No ei vittu kiinnosta. Mikä homma? En tiedä. Oliks 3 puttia taas? Oli. Jos tää homma olisi kiinni kaikesta muusta paitsi lähipelistä, niin mehän voitais niinku oikeesti lähteä kisoihin. No niin, par 3 ja edellisen reijän järkyttävästä pettymyksestä on päästy yli ja taas olisi rahho tarjolla. Siellä oli yksi meidän maamies Eestimaalta. Raivo Silver oli vetänyt yhden holarin. Näköisiä tietysti lippujen seassa, kun siellä oli kaikki jotain tietysti, paikallisia japskeja. Joo, mutta yksi Raivo Silver vai mikä vittu oli? Minkä sä otit, Harri? 6 mä otin loppujen lopuksi. Siellä oli joku vittu pizzeri ja rauta 9 tossa. 180, mun pitää lyödä siihen. Paljon sitä matkaa? Taulai, roi. 165. Tsetkodai. Hoksiphaa. No, hokkodai. Niin 165. Safe. Se meni pikkusen oikein. Shank. Mä vedän tällä kertaa, mä mietin droota tai feidiä. Lyöpä nyt sitä palloa, niin päästään eteenpäin. Lyöt se tohon veteen, mennään dropperialle molemmat. Niin. Mähän voitan, jos sä lyöt veteen, mä voitan. Kato, mulla on kuivalla maalla. Mä vedän feidille. Toknam! Ei oo, Ningroi! Mailu, haasip. Siellä se hartsukka purtsukka matkustaa. Tiedätkö mitä, annapa tänne toi kimbali. Mä näytän tää. Tää on siis paikka, mistä porukka maksaa ylimääräistä yleensä. Kato, kun kattoterassit ja kaikki on täällä. Niin. Joo, tämä on. Niin, kato täällä, kattoterassit kaikki. Ja kois kaljaa, niin. Tässähän, kato, minibaarikin löytyy tosta, katos.
Katos kimpali. Siellä tämmönen sininen laatikko, josta yhtään open. On. Eihän tästä nyt mitään tule. Oi! Vinnit pien piemot. Maimo. Okei, next. Oh. My god. Superstar Golf! Joo. Siellä onko se Callaway? Otas. On se. Oh, mai mitä? Se on Callaway. Mitä mä? Money, money, money. Saatko mä hunti auki? Mulla on vaan tota tonne. Okay. Mä annan seuraavalle. Confidence boosti vai mikä tää on? Oliks hyvä mitta? Me ollaan tää niinku 110% todennäköisesti pitäisi olla vedessä. Mut ihan hirveällä joululla se johonkin tohon raffiin jumahti. Se on pin high ja paaripaikolle sit ei putata vittu nää koskaan. Anteeks kiroilu 3 kertaa. Ja muistuta tota Harria nyt kun mennään tohon autolle takaisin, että mä annan sun kädille rahaa. Joo. Heitään semmonen aika korkea tonne lipulle. Tää on tää klassikko. Nyt on selitykset niin kovat, että menee ihan vituiksi. Ja se on hieno. Over. No, lauttaa se on hyvä. Over. Meniks paljon yli? Mä en luu. Luuletko, että siis jätkä on 2 metriä, mä oon 1,20 metriä. Luuletko, että mä näen yhtään paremmin kuin sinne? Kaunis. Se on parempi. Ei kun se on pitkä kanssa. Over. Se, mä oon vierekkäin. Mikäs meillä on? Paariputti. Paariputti. Ei oo voimaa. Nyt on kyllä tosi hidas. Hienoa. Sulla oli voimaa sentään. Vähän pitkä. Joo. Tää on aika paljonkin pitkä. Joo, mutta se on parempi. Pelataan varmaan tulee. Mä voin puttaa. Joo, jatka suoraan. Poki putti. Meneekö meidän pokijuna? Joo. Meinaa. Eilen tehtiin yksi tupla. Hajaa. Lopetettiin 6 paarilla. Ja tota, tänään näyttää siltä, että on niinku yksi paari vai 2 meillä on taskussa ja loput on bogeja. Nyt tulee tuplakin todennäköisesti. Tai sitten no hei! Se tule. Tai sitten eihän hei! Se tule. Hei, Timo. Minkälaista? Myrkki. Myrkki. Reikä numero 7 ja Hoksi, Samroi Hasi. 3.50. Aika suoraan, siinä on vähän bunkkereita eessä. Joo. Meneekö mä ensin vaikka? Me ensin. Mä oon niinku saanut suoria koko aika, mutta mä lyön alta koko jatkuvasti. Jos nyt sais semmosen niinku matala tii, tommonen. Pro tii, kato ei mitään amatööri tii. Meinisikö vähän kaatua? Meinasin. Joo. Oh! No nyt se lähti niinku... Mä löin liian kovaa vaan. Niin, vähän väärään suuntaan. Oi, mä oon mai. Hei, pitää ostaa nyt tota lanterinkia nyt kioskilta. Joo, joo. Tässä on 2 väylää, tai 3. Joo. 7, 8, 9, 3 väylää. Mä luulin, että tästä tulee päivän paras drive. Helvetti hyvä fiilis. No kun näyttääkin komialta vielä. Niin. Sekin vielä. Sai. Pysy. Fairway sai. Fairway qua. Pelataan. Kumpi pelataan? Pelataan sun pallo. Joo. Play hippo, pick up. Niin, mitä sä olit sanomassa? Niin, tää on tämmönen klassinen kaverusten vääntö tässä, että monta kaljaa oli jäljellä. Ja... Niin, mutta en mä tahalleen, tiiäks? Mullakin oli tota, mun mielestä mä ostin 3, mutta mä olin juonut vasta 1. Okei. Okay. Ja tota, mulla oli 2 jäljellä. Dimppa luuli, että sille ei ole yhtään, niin sehän kävi lipastaa sen mun 1. Ihan pikkus oli loukkaantunut asiasta. Ja tossa sitten semmonen kreikkarais-roomalainen vedettiin juntalla lattialla. Mä otin sun tota käsilukkoa sinne. Kreikkalais-roomalaista. Eihän siinä muuta kuin kosketella. Sitten niitä tehdään niitä semmosia, mitä ne on. Niitä, tiiätkö, juntta ja mölkky ja pulkku, tiiätkö, niitä. Et sä saa vääntää mitään. Oletko kattonut yhtään, että pääseekö sitten yli? Tai? Ei. Pääsee. Hei, siinä on hyvä. Niin. Laitapa meidät kriinille, kato, kun mun kädi on tuo hakee sitä mun palloa vielä tuo toisella väylällä. Niin sun ei tarvitse lyödä ollenkaan. Niin, jos sä menet sinne ihan... Siinä on, nyt on hyvä paikka. Ei varmaan kameraakaan välity. Ei mitään näköyhtyä kriinille, mutta... Tota... Saattaa osua tuohon latvaan, mutta kokeilla. Se korkein palmu siinä, niistä matalista. Mm. Joo, enemmän. Mähän sanoin, että saattaa osua siihen. Okei. Okay. Mihin se meni? Se on tuolla 1 puun alla. Haluan avata tuo takana. Mitäs tässä nyt tapahtuu?
Ei, kun kädi on tuolla kerran, kun se ei kuule, kun sillä on musiikki. Mun kaiutin siellä, se kuuntelee, kato diskoa, niin... Tässä on joku 0.5 zoomi päällä. Nyt se... Mennään siihen sun luokse, kato, me saadaan free droppi, kun se on tota... Ah, leu, leu. Joo, sun pallo oli siis täällä, tän korvapuun vieressä. Sun ei tarvi lyödä. Loistava lyönti, Harri. Ei tarvi lyödä, Timppa. Joo, okay. Loistava lyönti. Siinä oli lähestyminen kohdallaan. Siinä on markkeri ja siinä on kuppi. Pallon, mitä siitä on? 3 metriä? Joo. Eikö se ole pari putti? On jo. Joo. Kaiken paskan jälkeen pari putille. Timppa pallo siis oli sen karvapuun vieressä. Mä heitin. Timppa ei lyönnyt. Meillä on vähän takana tulee painetta. Niin tota. Olisi kiva laittaa tota ton pokijunan jälkeen yksi paari sisään. Ois joo. Mutta tää on itse asiassa taisteluvoitto tää poki vaikka joo. Tästä. Se on nice. Oh! Come on, mene sisään! Käy tökkäsee se poki siitä. Come on! Mä voin kokeilla sitten. Okei, okay, poki. Mene, mene. Se oli vähän liikaa. Okei, okay, poki. Par nelonen ja matkaa taitaa olla. Tää olen. Pasi, tää olen. Siiroi. Siiroi si. Siiroi. 400 metriä ja dog 400 jaardia. Dog leg vasemmalla. Nice shot. Nice. Se oli parasta, mitä tää ruumis voi tälle miehelle tarjota. Tosi kiva. Ja yksi onnistunut lyönti Harrillekin. Nyt sä voit itse asiassa repästä, bunkkeri yli. Monta kertaa oot Harri nähnyt, jos mä alan repäisemään, niin monta kertaa oot nähnyt, että se onnistuu? No se on sama kuin taikku. Nolla. Otto. Kyllä se yhden kerran osuu se. Se on muuten hyvä. Se on vähän liian lyhyt. Se. Joo, ei se varmaan. En usko, että löytyy. Ei löydy. Se olisi ollut helvetin hieno, jos mä olisin löynyt ton. Joo, joo. Joo, Timon pallo ei löytynyt, eikä viittinyt etsiäkään, kun se on takana tulee porukkaan. Harri avasi hyvin. Siitä on matkaa noin 165 jaardia. Pull! Tok nää. Okei. Miten mä voin lyödä noin? Nyt mun pitää suorittaa. Saako antaa neuvo? Tökkäsen meet vaikka niinku 100 jaardia eteenpäin, ettei olla vedessä. ei se veteemme. Ei. Okei. Okay. Samondai. Good oli, shot. Thank oli you. Oli ihan hirveä lyönti. Hei, se oli se mitä tarvittiin. Ihan hirveä lyönti. Ettei olla vedessä. Joo. Mimai? Mii. Ja Harri aloittaa. 25-30 jardia. Vaikeassa paikassa lippu. Millä taas. Millä sä lähdet lyömään? 5-8. Mä oon vähän tykästynyt tähän. Tää voi olla, mä yritän lipastaa. Mun pitäisi saada, tiedätkö, se olisi hyvä haaste. Eli mä lipastaisin joka kentältä vuokramailoista täällä yhden parhaan mailan. Ja rakentaisin bagin niistä. Semmonen, tiedätkö, niin kuin 6 viikon sarja, mikä tehtäisiin. Saksa? Otetaan. Vähän lyhyt. Vähän lyhyt, mutta otetaan. Mä rullaan ysille. Se on hyvä. Nice shot. Stop. Jumalauta, menis myös sisään. Joo. Harri pallo ylämäkeen. Eli otetaan Harrin pallo. Mua meni vähän pitkäksi. Mä luulen, joo, se on ylämäkeen pääsee putti. Joo, Harrin pallo. Kova. Ui. Joo, kova. Ui. Liian paljon. Ui. Mä oon miettinyt tässä tota... Syntyjä syviä. Itsekseni, että... Mulla olisi ehkä tuo minigolf olisi parempi laji, kun tää puttaus on niinku täysin, tai siis ylivoimaisesti vahvin osa-alue mun pelissä. Meitsillä se on ulkonäkö. Ja viinan sietokikö. Morjees! Se hyppäs. Sulla taas lyhyt. Pelataan sun pallo. Laita pois suoraan. Lähetään liikkuun. Pogi. Pogi. Panning. Oi, kädikin bie. Good. Good. Par 4, 384. Ihan pieni kutina, että Pirkku saattaa tulla tässä. Kyllä me tänään yksi tehdään. Heti kun viski aukeaa, niin rupeaa taittua tää golfikin eri tavalla. Mihin meni? Tognaa.
Ai. Meniks vete? Joo. Mutta joudut taas paine kattila. Mä käyn nyt diskossa eilen. Joo, mulla. Meillä on semmoista jengi tatuoinnit. Jengi tatuoinnit on. Mulla on tuo ranteessa timpalan tuossa ja sitten... Haasip. Okei. Okay. On pelis. Ihan varmasti on pelis. Ei vittu mitään hajuaksi pelis. Roi. Mut nyt kysymys kuuluu, että jos mä avaan driverilla... Tää on kelevi. Jos mä avaan driverille, miten se on tullut tästä? Ton mai moi jäi. Stopping. Hmm. Eli sillä on isot pillukarvat tuolla puulla. Mut siinä se on. Siihen se on pysähtynyt. Tästä päästään pelaamaan. Tää on paha paikka. Mun on pakko kuvata nyt sun persen puolelta, mä en mahu tonne. Joo, ei se haittaa. Oh! Fairway! Nice shot! Kaveri kirkas kuin naiset. Tok nää... Onneksi Harri oli tossa tällä. Se oli ihan mahdoton lyönti. Mä oon kuullut Tiger Woods sanoa samaa välillä kanssa. Mihin se meni autoon? Timo, mun pallo on tossa. Okei. Mä en niin oman kuin... Okei, päppinen. Hyvä. Oikee, greeni oikee. Se on ok. Hyvä Harri. Mä voin heti kädellä laittaa sen oikealle perkeleesti. Onneksi lippu on täältä suunnasta pikkusen takana. Se tiputtaa alaspäin koko matka. Mä menen itse asiassa niin perkeleesti oikealle. Eikä mitään harkkasvingeeni. Pikkasen vajaa. Lyhyt. Mut joo, menee tosi paljon oikealle. Kylkkä. Pitkä. Okei, play my boy. Ei. Oh-oh. Oi! Sä vedit lyhyen, mä vedin pitkä. Se on suorempi vaan. Ei peli toiminut kyllä, täytyy sanoa. Ei ole niinku meidän minigolf supertähdellä toiminut eikä muillakaan. Oi. Putta. Nice! Tupla. Dapo. No niin, siinä oli etuisi. Kiitos, jos jaksoit katsoa tähän asti. Joo. Vähän oli takentelua, mutta... Mut joo, paska etuisi, 45. Mutta sanotaan, että tämä yllätti mut viidellä lyönnillä. Joo, mä oletin, että tulisi vähän huonompi tulos. 4-5 nyt täältä takaisille ja paremmin ei mene ihan sata varmasti. Nyt ostetaan mikserit tosta ja avataan se vihdoin viimein sitten se viski taas siellä takaisillä, joten pysy mukana, roiku mukana. Ja... Kiitos, kun katsoit video. Seuraavaan kertaan. Näin tehdään.